Jarmo Malinen Suzukilla rata 1, Toni Suokas Poppeisella Suzukilla radalla 2. Thank you.
saatavilla. Aa. Nyt rupee sit kapenee takapäin. Tajun poistua auton alla.
kyydissä, mutta näin koitettavasti. Perille Mustangilla teknistä ongelmaa tänne näin ollen, että Marko Oranen teki korvetella painaa tästä lähdöstä itsensä jatkoon. Rata 2.
lämpöön. Aivan näiden nappilla saadaan tieto siitä, että runner-up, eli tuonne toiselle sijalle. Ja tästä vielä sitten eteenpäin luokan
Rossi. Rossi näyttää Pasi Järvistö.
pyörän junnuluokan finaalissa.